Sitten Liljamo puottaa viivaa. Häkkilä levittää vasemmalle. Sieltä lähtee Räty. Veto ja kyllä on terävä veto. Kärpät 2-1 johtoon. Aatu Räty vetää kiekon maan. Liljamo se vielä vetoa kokeilemaan uudelleen Häkkilälle. Häkkilä sitten takaisin Rädylle. Joko lähtee toimitus. Rätypela tuohon päätyy. Sitten pelataan loistopahikka ja onpa hieno maali, minkä iskee Kärpät ylivoimalla. 19 Kori Kyli. Aika 28 tasan. Maali oli Kärppien ylivoimamaali. Joukkueen täysilukuiseen. kalvana ovat maalin tekijät, eli ottelun pressiman pelaajan, ottelun pressiin pelaaja 34 Severi Immonen.